Hei närheen siipi, haluatko tulla juoruilemaan kanssamme? Haluan tietää, netkö pudonneen lehden. Kyllä vain, ja hetkonen, Kallio, mitä minä kerron näille tyypeille? Mitä vain, sinähän sä halusit tietää heistä enemmän. Okei, kyllä, näin pudonneen lehden. Miten hän kuoli? Miksi et kertonut aiemmin? Ai, hän on elossa. Hän on vain siellä tunneleissa. Vau, meidän täytyy kertoa tästä jollekin. Ei. Tai siis, ei hän halua tuolla löydetyksi. Niin muuten, voisitteko kertoa minulle vähän itsestänne? Närhän siipi, totta kai kultsi. Mitä haluaisit tietää? Minun lempivärini on sininen. Ei. Tarkoitan ennemminkin yhteisöstänne. Suunnitteletteko vuorille muuttoa lähiaikoina? Oletteko löytäneet uskonnon? Älä ehkä puhu heille noista asioista. Miksi? Pitäisikö meidän? Ei, minä... No, oikeastaan joo. Pitäisi, mutta sen täytyy olla teidän ideanne. Närhensiipi, tämä lapsi, on kehittänyt meille uuden uskonnon. Uskokaamme sitä nyt. Hurraa!